Pieni viehepaja löytyy Petri Muuttorannan kodin vaatehuoneesta. Täällä kalan osat kietoutuvat koristamaan erilaisia vaappuja, uistimia ja pilkkejä. Periaatteessa nahkaa perusuistimen, sitten näihin taideuistimiin tai niin sanottuihin lahjauistimiin päitä, luita, eviä, kaikkea mahdollista. Entä runko? Kaikissa on puurunko. Vieheiden tekeminen aidoista kalan osista on hyvin vanha tapa, mutta työläistä tekniikasta on tullut harvinaisuus. Osien hankkiminen, kuivaaminen ja käsittely teettävät töitä. Erityisen koristeelliset vaaput tehdään lahjaesineeksi, mutta valtaosa kalannahkavieheistä menee kalastuskäyttöön. Mutta onko sillä mitään väliä, onko viehe käsityötä vai tehdastekoa? Kalallehan ei ole, mutta ainakin kalastajien mielestä on paljon mukavampi hienoa uistinta käyttää. Eivätkö ne ole aika hienoja kalastuksia? Ei ne liian hienoja ole. Muuttoranta lupaa, että vieheet kestävät kalan hammasta, niissä on niin monta kerrosta lakkaa suojana. Vieheistä suurin osa ui suomalaisissa vesissä, mutta Muuttorannan tuotoksia on tilattu myös muualle Eurooppaan sekä Australiaan ja Yhdysvaltoihin.